Okei. Siis... Joo. Okei. Mutta mennäänpäs katsomaan seuraavaksi tämä ensimmäinen video täältä. Ämär Ankkaan kanssa. Ei niin, hän teki näitä englanniksi näitä videoita. Tai ei tää puhunut, mutta tää siis ennen on... Tää niinku nykyään puhuu videoissa. Joo. Sitten naamaa se ei näytä, niinku mäkään en näytä. Ja siis tää kirjoittikin tekstit englanniksi. Joo. Mutta kannattaa käydä seuraa tätä. Tää video ei lopu tähän. Ja mulla ei oo ääniä tässä. Miksikä mulla ei ääniä? No en tiedä. Joo. Katsotaan voittiks tää. Superman. Ei voi. En mä tiedä voittiko se. Mä en oikein tiedä näistä Bedwars-jutuista. Tää oli Robloxista. Mutta ei me ehkä oteta sitä vielä. Joo, ei me oteta sitä yhtä videota. 30... Ei me oteta Fall Guys. Katsotaan tästä Fall Guysista vähän se. Mutta... Tää teki jo tähän suomeksi. Mutta siis... joo. Mites me nyt sanotaan? Tää on mun mielestä ihan hyvä kanava. Totta kai jokaisella on parannettavaa, mutta vähemmän parannettavaa kuin mulle. Mun vanha kuvauspalvelu, se välillä poisti äänet videosta. Sitten se välillä, kun mä editoin, sekin oli ihan huono. Ja se edittikään ei aina toiminut, se editti poistui. Mut silloin oli vanha aika. No siitäkään eilen viimeksi kuvasin teille videon. Joo, mutta nyt lähtee uusi aika, jossa meillä on parempi kuvanlaatu, parempi editointipalvelu, äänet kuuluu, joo. Kiitos. Respect Filmisen, koska hän auttoi mua tässä jutussa. Että kiitos tän, mulla on uusi edittipalvelu ja uusi kuvauspalvelu. Kiitos paljon sulle, Filmise. Okei, jaksa tätä ei koskaan jaksa katsoa. Mutta... Joo. Okei. Mutta tää video... Mä en ois tehnyt tätä videota. Jos mä en ois... Mä olen esiintynyt tämän kanavalla. Ja tää oli ensimmäinen kerta, kun mä esiinnyin YouTubessa. Ja se on tässä. Roblox Bedwars with Kuusimetsä and Nasse. Mä olin siis Nasse. Kuusimetsä on mun piikkuvelin vanha Robloxi. Ja Nassekin oli mun vanha Roblox. Mulla ei enää Robloxia. Ole ainakaan puhelimessa tietenkään, mutta joo. Mä oon editoinut tätä videota myös. No niin. Okei. Harviko tätä muun kuvausta ei näkynyt, koska mä oon ihan surkea tässä.
Niin siitä olisi tullut ainakaan hyvää kanssa, koska mä en osaa pelata miniä ainakaan hyvin. Että niin. Sitten mä en osaa pelata Robloxia hyvin. Furtissa mä alan olla jo ihan hyvä. Ja joo. Mutta joo. Mitä mulla muuta? Mä en oikein tiedä mitä mun pitäisi sanoa nyt. Mihin muuten leikattu video? Mä taisin leikatakin tätä videota vähän se, mutta mä en vie tätä editointia itselleni, koska siis Filmisehän editoi tämänkin. Silleen kertoo mitä mä teen ja niin. Tää oli ensimmäinen kerta kun mä editoin videota edes jonkin lailla. Mut sitten minne vähän loppuu. Mä lähdin ennen kuin tää editointi loppuu. Niin mä en edes tiedä mitä tää lopussa, koska mä en nyt kerinyt vielä katsoa tätä videota loppuun. Sori siitä Filmise. Mutta joo. No, sori niistä vanhoista sisällöistä. Siis, te ootte ehkä nähnytkin jo sen aakkosvaulun. Siinäkin lähti äänet jostain syystä. Mutta kun tää palvelu, niin mä voin tehdä niitä teille niitä. Ja joo. Meillä on aika paljon vaikeuksia tässä. Pitää vähän vielä mennä eteenpäin. Kyllä mä näen vielä. No, yes I did. 3 vasta. Sorry, miss Filmise. Sorry, Filmise. Mä oon ihan huono. 3-1. Tuleeko klutsi? Katsotaan, tuleeko vuosisadan klutsi Filmiseltä. Mut joo. I get 1. Okei, Filmise. Mä oon Suomesta, mutta joo. Käykää seuraamassa Filmise 161 videota jo. Niinku silleen, että mun mielestä hirveän kauan ei edes tehnyt. Onks tää joku vuoden on tehnyt? On se silleen aika hyvä. Ja joo. Moro!